Terve vaan. Ollaan tää repovedellä vieläkin. Eilen käytiin vähän maastopyöräilemässä. Nyt venttaillaan tänne jotain toiminnanjohtajia, että päästään laskeutumaan tuolta Olhavan kalliota alas. Vähän jännittää ja tuulikin on aika viileä. Onko se myös kiipeilee? Tulis meitsin kaa tonne rantakalliolle. Onneksella ei ole kyllä mitään itsesuojeluvaistoa tuolla. Joka päivä actionia meikäläisellekään, niin jää kyllä tulee jotain maitohappoja johonkin kohti. Kelle sä suosittelisit? Mä pistäisin kaikki vauvasta vanhukseen tommoselle seinälle. Miettikö uudestaan vai? Joo, uudestaan. Haluavat kuulemma mennä uudestaan. No,